Moi. 15. Moi. Mitä kuuluu? Sinne joku suo. Vasemmalla joku suo. Jonkinmoinen suo tapana. Oikealle lähdetään osoittamaan. Tulusmäki. Pitkä erolle 4.1. Tuonne ei kun kävellään tätä tietä. Oikealle. Hirvihari 2.2. Tulusmäelle. Tulusmäellä ollaan, mutta pitkä erolle. Me ei mennä sinne. Menemme jaulia kohti. Nyt ollaan Jaulin kämpällä. Tämähän on... Tässä oli ennen tuota niin vanha... Vanha kämppä tässä tuota... Kalle Päätalon rakentama... Roustavillen kanssa. Kalle Päätalo rakenti tämän... Tämän mikä oli tässä alkuperäinen, mutta nyt tämä on tuota niin... Entisöity, niin sanotusti entisöity, että tuskin siitä on mitään jäljellä. Entäs ole ketään, ei ole auto. Me voin mennä kurkkaan. Ei tästä vanhasta mitään jäljellä enää. Uudistanut tätä. Paitsi niin sanottu. Niin sanottu sontaluukku mukamas. Se on tässä nyt sitten laittaa, mutta ei tässä ole. Ei tähän ole jäänyt mitään sitä vanhasta. Onko muutama piiru jäänyt pystyyn? Tulejakoja ja Aitoka Päätalon Kalle tuplehtuun olemaan 7. kaivossa. No ei siinä ole kyllä Kalle Päätalosta jäänyt yhtään mitään kuin entiseet on, tai siis rakenti uudestaan. Miten toi Kallen talli tuo? No se on Kallen talli, mutta sehän ne tekivät uudestaan sen. Joo, joo on. On. Se on kallis vuokratettu tuo kämppä. Tiedänkö nuo halvempia, tuo, siinä on pienempiä huoneita tuossa tallirakennuksessa. Kauha. Joo, siinä ei ole alkuperäinen. Vettä virtaa ihan mukavasti.
Mä en kato täällä yksin silloin liikkeellä, niin syö niin vähän vettä, että mä olin tossa, kato, tosta pääsi yli menemään. Tää on muutama vuosi aikaa. Siitä pystyi astumaan yli. Vettä. En tuota ihan, no on tässä käyttäneet juomavetenä, kahvivetenä jotkut retkeilijät, että se on vaan semmoista suovettä. Aika tuommoista vaahtoista. Tuonne. Ja hieno. Hieno virta. Jatketaan matkaa, mennään tuonne. Tää ruvetaan aurinko paistaa. Mä oon aina huonosti suunniteltu nää vessataulot. Vessataulot, en mä semmosia suunnitellut. Niin, mä oon suunnitellut vessataulot oman mallin mukaan, kaavan mukaan. Elikkä käydään 5-6 tunnin päästä. Sehän tämmösen pienemmän rähtolaisin mukaan. Tallentava kamera vala. Onko nääkin jotain? Onko näitä? Tää ei ole varmattua. Ei ole alkuperäinen, se on palannut tuo. Sehän palo tuolta. Joku hetkinen, mikä se palo? Niin, onko se kämppä, näitä niitä? Kämppä onko nää niitä Kallen talle? Ei, toi. Sitä kämppä aikoinaan palo silloin. Kämppä palo, mutta niin, ei toi. Kallen talle kuitenkin vuorokausi, viikonloppu. Niin, siinä on huone tuossa. Siinä on pieniä huoneet. Mennäänpä tänne. Tätä kautta. Siinä on iso huone ja sitten pieniä huoneet. Joo, siinä on heitä. Sitten kuusi saarihuoneet. Elikkä jokiristille menee. 1,9 tonne siellä on tulipaikka. On sillä vessakin. Oho, on sillä saarisolisilla. Siellä on kaikki. Siellä on hienot tulipaikat. Ja se kota, missä on, saa tehdä tulet. Särkilampi 1,9 hiihtereitä, mä jos heti oikealle. Eteläkierros tästä. Tästä me ollaan hiihdetty. Joskus. Saarisoliselle 1,6. Sinne suuntaan. Liesi joki. Taas tullaan. Tää on vähän liukas. Liukas tämä ehkä ei kannata tuohon mennä lähelle. Tämä voi olla aika syvääkin. No ei siinä ihan... Kyllä siinä toista metriä varmaan. Taisi kyllä olla kaide tossakin. Tämä on vähän semmonen lahon näköinen silta.
käydäpä tässä purkkaamassa.